Central Marketplace. Keskusmarkkinapaikka. Tää on Euroopan suurin kuulemma. Täällä on 5 hengaaria. 5 hängääriä. Saksalaisen ilma-alusajan hyksyltäksi. Jaa, niin kuin lentokonehalleja. Eikö Tai niitä Zeppelinihalleja. Zeppelinihalleja. Onko? Jaa, no niin. Sitten tässä ulkonakin on ja tuolla takana oli vaikka kuinka monta, että näitä riittää. Tässä on mahdottoman suuri. Me lähdetään katselemaan. Unescon World Heritage. Niin, Unescon joo, semmoinen suojeltu paikka, joku semmoinen listattu hienoksia. Me lähdetään katselemaan noista jokaisessa kioskissa, mitä niissä on sisällä sitten. Tämmöistä riittää. Kiitoksia, kun katsotte YouTube-kanavaa. Niin. Laikatkaa. No niin, tämmöiseen kioskiin tultiin. Täällä on vaikka mitä. Karrivurstia. Ai, sitä tarvitaan. Tästä saa vähän olutta. Vau, täällä on vaikka mitä. Helvetin noiden kokoinen kioski. Täällä on ihan asiallinen meininki. Täällä löytyy anniskelupaikkoja, syömispaikkoja. Siinä on enemmän tarvitaan. Wow. Tää on vaan yksi näistä halleista. Näitä riittää ihan pilvin pimein. Oliko näitä 5 vai 6 näitä halleja? 4 oli ja sitten yksi oli poikittain. Niin, siis tästä pääsee näitä kaikkia halleja tästä kesken. Okei, nämä on siis kytketty yhteen. Tällainen niin onkin, joo. No ei kyllä tässä nyt voidaan katsoa. Mitä sä haluat? Käydään kurkkaappa ensimmäinen. Joo. No niin, täällä ollaan nyt taas ja ollaan täällä, päätettiin syödä vähän jotain. Paula ottaa tää tuommoista italianeen, mitä se on? Paikallista kalakeittoa. Paikallista kalakeittoa, siellä sattumia. Mulla on tulossa ihan perus kebappia täällä. Täällä on dumplingsia ja vaikka minkälaisia ollaan paikallisia. Ei mitään kauhean eksoottisia ole näkynyt, mutta onko siellä lihapiirakan näköisiä ja kaiken näköisiä piiraita ja muita ruokia. Mutta mä sorruin minä ihan tämmöiseen kebabbi-osastoon. Tää tosiaan on tässä, täällä on kauheasti näitä ravintoloita ja muita. Ja tuolla takana näkyy sydämiä sitten lisää. Tämmönen paikka. Täällä mennään. No niin, tänne tuli mun kebappi. Se maksoi 7 € ja olut oli 5 kappale ja ei ollut kallista, kun tuolla kun turistialueella tuolla vanhassa kaupungissa oltiin, niin siellähän maksoi asiat vähän enemmän. Ja tuossa ihmeteltiin yhdessäkin kioskissa oli semmonen nakkipaketti. Siinä oli varmaan 10 nakkia tai 8, mitä semmoista isoa. Niin iso nakkia, niin se maksoi 1,60 €. Ei siitä nyt kauheasti voittoa voi jäädä, mutta täällä on aika halpaa.